Nyt olikin tämmönen mietintävideo tässä, kun... Tässä on jo aamu yössä, kello on 5, niin mä oon miettinyt jonkun verran vähän niinku tätä maailmanmenoa ja jopa politiikkaa, mitä mä en yleensä tee, tai nykyään en tee, mut siis... Olen miettinyt tätä nykyistä maailmanmenoa ja näitä, voisiko sanoa milleniaaleja, eli tämmöistä nykyisin, kun ajatellaan yleensä niin kuin, siis nykyiset ihmiset tavallaan, nuoret ihmiset ja tietyt samanhenkiset ihmiset ajattelee, nykyään kaiken sillä poliittisella spektrillä, eli nuoria kiinnostaa lähinnä se, että jos ne on samaan kautta, että jos on jotenkin poliittisesti aktiivinen nuori, niin ne ei kuuntele hirveästi eriäviä mielipiteitä, ne ei enää, niitä ei ensinnäkään kannusteta enää kouluissa tämmöiseen niin kuin poliittiseen debattiin, vaan ne etsii kaikin keinoin vaan keinoa saada tämä tavallaan vastarannan kiiski niin pois siitä tilanteesta, eli niin kuin, esimerkiksi jos joku sanoo televisiossa väärin, niin heitä kiinnostaa enemmänkin se, että ne yrittäisi korjata tämän henkilön mielipiteen puhumalla tälle henkilölle, vaan ne yrittää enemmänkin sitä, että tätä ihmistä ei enää siinä televisiokanavalla näytetä. Eli ne haluaa estää sen. Ja se, mistä tämä tulee tämmöinen niin kuin bannaushulluus tavallaan, mikä on nyt meneillään, niin se on aivan käsittämätöntä, koska yleensä me, jotka ollaan näitä milleniaaleja ja ääriliberaalisia ajatuksia vastaan, niin tai ei ole oikeastaan edes vastaan, se ei ole niin, vaan me ollaan totuttu siihen, että asioista keskustellaan. Ja nyt kun 1-2 tulee tämä bannaus, niin meiltä viedään se mahdollisuus keskustella. Me ei voida keskustella bannaajien kanssa. He eivät halua sitä, ne ei edes ymmärrä sitä, että ne tekee niin. Että niin kuin, ne ei tajua sitä, mitä ne tekee sille toiselle ihmiselle tavallaan. Niitä ei edes kiinnosta se, koska se ihminen, jonka ne pannaa, niin on väärässä ja on paha ihminen. Se on kaiken lisäksi vielä mennyt niin, että niin kuin, ihmiset on pahoja vaan. Ainoastaan he ovat hyviä ja kaikki muut on pahoja. Jos joku sanoo jotain vastaan jossakin ajatuksessa, niin se on automaattisesti paha ihminen. Ja se pitää poistaa sieltä, missä näitä milleniaalia sitten on. Eli niin kuin, se pitää vaan bannata äkkiä, koska nyt sä puhut sellaisia asioita, mitä ei saa puhua. Niin kieltolistalle ehdottomasti. Niin se on jotenkin niin käsittämätöntä, koska ihmisillä on aina ollut ongelmia. Vastakkainasettelua ja kaikkea tällaista näin. Mutta koskaan aikaisemmin se ei ole mennyt siihen, että toinen osapuoli vaan pystyy poistamaan sen vastapuolen. Sitä ei ole niin, semmoista tilannetta ei ole koskaan ennen tapahtunut. Facebook esimerkiksi, otetaan nyt yritys, mikä on ääriliberalismi tai ääriliberalismia tukeva hulluuspalvelu. Se poistaa ihmisiä sieltä päivittäin, 10 000 ihmisiä bannataan sieltä, laitetaan 30 päivän banneja, siis niin kuin jostain ihan älyttömistä pienistä asioista. Ja niillä banneilla on yleensä iso suuri henkilökohtainen merkitys. Eli silloin ne menettää kontaktin lapsen lapsiin ja näin poispäin, niin kuin
niillä on, sillä on iso merkitys. Ja näille, jotka bannaa näitä ihmisiä, jotka on saattanut sanoa joskus vaikka sanan neekeri, niin ne ei ymmärrä, niillä ei ole mitään käsitystä siitä, miten vakava se on se bannaaminen. Ne ei ymmärrä sitä, että me vanhemmat ihmiset, jotka on tottuneet debattiin, niin ei saa sitä mahdollisuutta. Ne ei ymmärrä sitä. Ja niin kuin tässähän pitäisi olla niin, että moderaattori keskustelee sen henkilön kanssa, ennen kuin vaan ihan kylmästi vaan pannaa pois. Ja koska me jäädään nyt ilman, tai siis ne, jotka on pannattu, niin ne jää ilman sitä mahdollisuutta, niin ne ottaa sen pannauksen todella henkilökohtaisesti. Vaikka niin kuin näillä Facebookin moderaattoreilla, ne ei ymmärrä sitä henkilökohtaisuusaspektia ollenkaan. Niin mun mielestä tähän niin kuin pitäisi pystyä puuttumaan, että näille nuorille ei oikeasti kerrota sitä, että mielipiteistä pitää keskustella, niistä pitää käydä debattia. Ja sehän onkin näin, että ääriliberalismin ongelma on lähinnä yleensä se, että heidän mielipiteellä, eli utopialla, mitä ne haluaa luoda, niin se on täysin mahdotonta, koska se ei kannata debattia, keskustelua asioista mihinkään suuntaan. Niin se ei vaan niin kuin tule toimimaan. Että jos niin kuin, nythän Facebookista ihmiset lähtee, niin kuin, niitä lähtee satoja tuhansia päivittäin myös itse kävelemään sieltä. Koska ne on saaneet tarpeeksi siitä, että ei saa puhua enää. Koska se on ihan käsittämätöntä, että miten sä voit niin kuin olla ja sanoa, että tämä on yhteisö. Me ollaan kaikki täällä näin kuin tasa-arvoisia, mutta heti, jos sä esität eriävän mielipiteen mistä tahansa heidän agendastaan, niin se rikkoo yhteisösääntöjä ja ulos. Ja tämä on niin kuin, että se miksi tätä eripuraa tulee, niin ei niinkään yksistään se bannaus, vaan justiin se, että me ei saada kontaktia siihen pannauksen aiheuttajaan. Eli niin kuin me ei päästä puhumaan, että ymmärsitköhän se ihan oikein, tai ymmärsinkö minä nyt ihan oikein, mitä sinä haet. Ja nyt meidän pitää keskustella tästä, että ei ole mitään järkeä olettaa kaikkien olevan samaa mieltä, se on ihan täysin sairasta. Ja internetissä on tällä hetkellä hyvin paljon mielipahaa. Näitä mielensä pahoittajia nimenomaan lähinnä ääriliberalismit on, tai liberalistit on näitä mielensä pahoittajia epäonnistuneet elämässään ja ei ole tyytyväisiä itseensä, niin sitten ne kostavat sen. Ne käyttää näitä yhteisösääntöjä hyväkseen siihen, että ne voivat tehdä jollekin toiselle pahaa. Ja me ei pystytä ymmärtämään sitä, me traditionaaliset ihmiset, sitä, että nämä palvelut, Facebookit, Twitterit, mitä nyt näitä on, YouTubet, niin on ottaneet sen linjan, että he tukevat tätä ääriliberalismia ja tätä herkästi loukkaantumisen linjaa. Et ennen näille asioille pystyttiin ihan oikeasti niin kuin sanomaan, että niille hulluille nimenomaan pystyttiin sanomaan, että nyt te rajoitatte. Että ei täältä pannata ketään sen takia, että se sanoo sanan neekeri. Että ei se nyt ole oikeasti niin kauhea asia. Tai nykyään sanoo sanan homo, voi ei. Sehän vasta onkin, jaa. Niin miten siis, heille pitäisi olla se valta ja niin kuin sitä munaa kieltää tällaisten hullujen ottamasta valtaa näissä asioissa ja hyväksymään heidän tämmöiset poistopyynnöt. Ja just niin kuin tämä on kaikista pahinta, että varsinkin Facebookissa niin moderaattorit on itse näitä ääriliberalismin kannattajia ja milleniaaleja, joille ei tosiaankaan koulussa enää opeteta sitä,
että debatti on kaiken pahan, mutta myös kaiken hyvän alku ja juuri.